Terve kaikki karvakamojen hyvät ystävät. Kuule, se on nyt nallepäivien aika. Ja me tykätään semmosesta. Niin. Sen kunniaksi me käytiinkin kirjastolla ja haettiin tämmönen ihana kirja. Noi, 10 syytä rakastaa karhuja. Kurkataan siihen vähän, mitä siellä oikein on. Joo. Syy numero 1. Miksi rakasta karhuja? Koska karhut ovat herkkusuita. Niin. Minä ainakin tykkään hunajasta ihan valtavasti. Niin, ja minä niistä punaisista marjoista. No niin, ne on ihania. Niin. No katoppa sinä. No niin. Toinen syy, miksi niitä karhuja kannattaa rakastaa, on se, että me osataan rakentaa niin upeita majoja. Joo. Niin, me ollaan rakennusmestareita. Mm. Kyllä. Siellä voi leikkiä ja olla ja touhuilla. Joo. Kolmas syy, miksi sinun pitää rakastaa karhuja, on se, että me voidaan nukkua melkein puoli vuotta ajatella. Siellä me pesässä vedetään sikeitä. Ihanassa horroksessa. No niin. Ja neljäs, miksi kannattaa karhuja rakastaa, on se, että me ollaan niin ihania, kun me pidetään hyvää huolta meidän poikasista. Niin, ja me osataan niitä erityisen hienosti kantaa aina selässä. Kato näin. Näytetään. Noin. Siellä mennään. Hyvin meni. No niin, mihin me jäätiin? Katsotaan. Nyt meni sekaisin tämä kohta. Täällä. Viides syy, miksi sinun pitäisi rakastaa karhuja, on se, että me osataan hytkyä tosi hauskasti. Niin. Varsinkin silloin, kun selkeä kutittaa ja hankataan sitä siihen puun runkoon. Niin kuin näin. Sinä. Ja kuudes syy, miksi karhuja kannattaa rakastaa, on se, että me ei koskaan eksytä. Niin, meillä on hyvä suuntavaisto. Ja sitten lisäksi meillä on tuo nenä, mikä on. Haistaa hienosti hajuja. Se kertoo meille, että mihin päin pitää mennä. Niin. Sulla on tippo nenän päässä. No niin, se on tämä syksy, kun on tämmöistä nuhanenien aikaa. Jaha. Seitsemäs syy, miksi sinun kannattaa rakastaa karhuja, on se, että me olemme yllättävän hyviä juoksijoita. Vaikuttaa siltä, että olemme köntyksiä, mutta ei. Meillä on nopeat kintut. Todella nopeat. Niin on. Ja kahdeksas. Miksi kannattaa rakastaa karhuja? Tämä on hyvä. Me ollaan niin mahdottoman hyviä uimareita. Siellä me vesissä polskitaan ja sukellellaan ja ihanaa, kun kesällä kuuma kesäpäivä, niin vesi vilvoittaa meitä ihanasti. Yhdeksäs syy, miksi sinun kannattaa todellakin rakastaa karhuja, on se, että me hymistää ihanasti. Ja päästellään ihania ääriä, niin kuin esimerkiksi tuhannuksia. Tai karjahduksia. Tää on muuten vaan yrinä. Noniin. Niin, ja osataan me tehdä kehollakin erilaisia ääniä, niin kuin loiskutuksia kainaloilla ja... Niin tai... Hienosti tehty. Noniin. Vielä. No tää on sitten se 10. syy, miksi kannattaa rakastaa karhuja, koska... Meitä voidaan suojella. Niin. Se on tärkeetä, että meitä on jatkossakin täällä mettässä. Niin. Kyllä. Niin. No, se oli sen pituinen se. Niin, mutta nyt teidänkin kannattaa kyllä käydä katsomassa tuolta hyllyn päältä lastenosastolta, niin siellä on hirveän paljon mukavia karhukirjoja. Sieltä löytyy monenlaista tietoa meistä. Et ei muuta kuin lainaamaan sinne ja lukemaan. Joo. Heippa!